paikallisuuteen ja pysyttiin vielä tässä kulttuurissa, niin nyt sehän on profiloitu katutaiteessa. Ja mulla oli silleen mielenkiintoista, että tultiin Espanjassa 23. päivä tammikuuta. Meillä ei ollut kämppää, niin muuttaa, koska meillä on kämppää vuokrattu. Me asuttiin sitten ensimmäisen viikon äidin luona, joka asui tuossa Iskoskujalla. Ja tuolla on sellainen vapaa graffitiseinä, missä voi sitten jokainen käydä ilmaisemassa mielipiteitään tai maalaamassa ihan huviksi. Vantaa pääsi hienosti otsikoihin ihan valtakunnallisesti, ja mulla oli täydellinen kisa katsomaan. Pystyin Oulunista seuraamaan, että kenen piti hävetä ekan kerran ja kenen piti hävetä toisen kerran, ja näin poispäin. Se oli mielenkiintoista seurata siitä ihan lähituntuna. Kävin moikkaamassa myös niitä rohkeita kundeja, jotka ilmaisivat asian. Sitten mentiin sporttipuolelle, niin mulla on tänään erittäin iso kunnia ilmoittaa teille, että Wanda's Kitchen & Lounge on sopinut yhteistyöstä loistavan koripalloseuran Kusjunkkien kanssa. Aplodit sinne. Veikkausliigaan nousseen ja naisten mestaruusarjakaan PK35 kanssa. Perinteikkään hienon yleisurheiluseuran Vantaan Salamien kanssa. Iso uimaseura Vantaan Vandersien kanssa. Rajatorpassa perustettu kaveriporukka aikoinaan, GT65, jolla on monta eri alajaostoa. Heillä on koripallo, jalkapallo ja sitten on kestävyysurheilu, suunnistus, triathlon ja näin. Niin heidän kanssaan on myös tehty yhteistyötä. Ja tietenkin ehkä meidän kuuluisin seura sitten maailmalla, joka näitä NHL-pelaajia muokkaa, niin Etelä-Vantaan urheilijat Emun kanssa on myös sopinut. No, sitten tulee kysymys, koska tulee käsipallo. Annetaan kauden mennä. Me olemme erittäin kiinnostuneita molemmista käsipalloseuroista Vantaalla, Atlaksesta, että Pirkoista. Pirkoilta tuli yhteyttä ehdottomasti. Se oli äärimmäisen kommentti. Ei rahkeet riitä ihan heti. Mutta katsotaan se tässä, kun on kausi loppuun ja näin, täällä mutista takata pöydässä jotain. Niin nämä on näitä asioita, mitkä me halutaan päästä käsiksi, ja me halutaan olla yhdessä. Se, että me tehdään, näkyykö jonkin mainos jossain tai meidän mainos, se ei välttämättä ole se juttu. Tai pystytäänkö me siirtää joku rahasumma jonkun tilille. Se, mikä mua on ärsyttänyt pitkään. Miksi esimerkiksi Kusjunkat tai Vantaan Salamat tai Emu, miksi ne näkyy vain jäähallilla? Miksi ne näkyy aina vain niissä suorituspaikoissa? Eikö me voida lähteä kehittämään koko suomalaiset sitä kuuluisaa urheilukulttuuria, tuodaan se kansan tänne normaaliin kaduille? No, meillä sattuu olemaan aika isot ikkunat, julkisivu tässä, ja sekä sisätilat, niin me halutaan tuoda nämä seurat tänne esiin, tänne meidän ravintolaan, koska se on niin tärkeä osa koko meidän yhteiskuntaa, kolmatta sektoria on meidän seura. Me on pakko saada pikkasen enemmän arvostusta kuin pelkästään siellä omilla suorituspaikoilla, kouluissa tai missä sitten. Niiden pitää päästä tänne. Ja me tullaan tekemään semmoisia happeningeja, missä meillä on seurat mukana tässä, ne tulee näkyy meidän ravintolasta, ne tulee näkyy meidän ravintolan ulkoa. Ja se oli se juttu, mitä ihan kun mä olisin unohtanut jonkun seuraa. Totta. Tänään oli, kun tultiin töihin tuossa
Ja tultiin vähän myöhemmin, tultiin kyllä. Meillä oli semmoinen uretuskunnan työpäivä vaan, niin otettiin vähän soomuotoon siihen. Mutta kun tultiin töihin, niin se oli näin iso pukka lähetys odottamassa tuossa ovella. Ja ennen sitä oli tullut sähköposti sitten. Työtomi kuulostaa tosi hyvältä tässä yhteistyötä. Ehdotus, että mennään ehdottomasti ja kiloittaa muutama näin kiloja. Ja sitten on terveesti riittää. Ei kuulu Tomi. Anteeksi. Niin, siinä on sitten allekirjoittu, mutta ei sen työtä. Nämä sopii hyvin nämä asiat, mutta ehdotit, että käydään muutama asia, että terveesti riittää heille. SV Vantaa. Eli me ollaan myös sovittu tänään SV Vantaan kanssa yhteistyötä. Ja se kukkalähetys oli SV Vantaalta tänä aamulla tänne. Ja se oli noin isoimmat kukat siinä sitten. Ja se oli aika hieno juttu. Nyt tänä on. Mutta PK35, heillä oli meillä joku lahjakin täällä PK-kapteeni, oppari numero 4, tuo numero haluaa lähettää meille painaa. Joo. Onko kuva? Kuva ei lähti, mutta meillä on video. Zoomaa. Käännetään toista päin. Sovittiin Kimin kanssa, että kun me ollaan yhteistyötä tehty Jalu Hautalakaan, mutta hän on tällä hetkellä ulkomailla, niin Kimin ei saa yhdessä sen suurempaa puhetta, vaan keskittyy sitten pelaamaan. Hyvä! Arvonta. 1500 tykkää. Kaunis Gerlander, kerrotko, miten lähdetään liikkeelle? Eli otetaan sieltä puhelimen esiin. Kännykkä. Meidän Facebook-sivut. Onnetar. Anybody? Aika. Tätä tarkoittaa mies tuolla. Aina sanoo, että naiset tuolla onnetar. No niin, Teemu. Ai niin, Henni. Joo, Turo kestää. Arvonta on jo käynnissä. Niin, scrollataan kaikkia meidän tykkäjiä tuossa edes takaa. Palkintonahan nyt on 10 mupea loukassa. Eli 10 mupea loukasta oli tarjolla. Henna-Riikka Markkanen. Henna-Riikka Markkanen, 10 kuntia onnistaa. Sitten viimeinen juttu vielä. Sitten ei puhuta enää. Sitten ei puhuta enää, mutta nämä pakko palkita ihmistä. Palkinnat olivat hyvin etukäteen. Eli katsotte ympärillä. Meillä oli pikku työsavukka. Punaista seinää saatiin vähän piiloon. Mutta jos ei meillä olisi ollut täällä niin kutsuttu remppapartia, niin me rempattaisiin täällä vielä heinäkuussa. Nyt me vedettiin tää 7. viikossa. Me halutaan palkita meidän remppapartio. Siihen kuuluu meidän molempien, tai anteeksi, yksi vaimo, yksi avovaimo ja yksi sisko. Eli Aino, Anna ja Simon, tulet kuulostaa. Simppa oli tarkastamassa, että oliko lohipasta. Se voi tuoda sun vähän savun.
Tässä sulta reppapartio on kyllä. Pitkin päiviä vilpitettä työtä yhteisen tavoitteen eteen. On ollut ihan mahtava seurata. Välillä vähän ollut erimielisyys. Mua ei missään nimessä koskaan kuunnellutkaan, kun mä en tiedä miksi, mutta mä oon ulkoista, mutta se muuttaa lopputulossa mä aivan erinomainen, eikö se ole? Oh. Yes. Palkintona teille kosmetologinen hoito Salkalla. Wow. Ei, tää ei oo siihen. Paikallisuuteen pitää muuten vielä lisätä, että Goran, joka on yksi maan Suomen huippuja just tässä entisöinnissä ja verhoilussa, niin Martinlaaksosta kotoisin. Tai Martinlaaksosta asua. Rajuusa Rinter. Ja Selvies Rintusen. Jes, tämä tässä kaikki on. Kiitos tytöt erittäin paljon. Heinäkuussa muuten on tässä ollut vielä. Ja kaikille muille, ketä on ollut hoitamassa lapsia, äidit, isät, kaikki. Ilman teitä. Nämä slogenit olette kuulleet kaikissa piirissä. Me mennään eteenpäin ja nautitaan illasta ja kohta lähtee eka sauna ja sitten on hieno. Kiitos.